Suomi oli tehnyt syyskuussa 1944 erillisrauhan Neuvostoliiton kanssa. Vastatoimena saksalaiset yrittivät maihinnousulla kaupata Suursaaren suomalaisilta itselleen. Suursaari vaihtoi sotien aikana omistajaa 5, 2 siitä taisteltiin pitämään kaupan kautta Neuvostoliiton, Suomen ja Saksan kesken. Kumpikin taistelu oli taktisesti varsin erikoinen yhteenotto, ja molempiin taisteluihin sisältyi merkittävä poliittinen sivujuonne. Kummastakin taistelusta tulee oma erillinen videonsa. Tämä video käsittelee saksalaisten maahinnousua saarelle syyskuussa 1944. Syksyllä 1944 Suomi oli irrottautumassa sodasta. Aseet olivat jo vaienneet itärajalla, mutta maan tulevaisuus oli edelleen vaakalaudalla. Suomessa oli edelleen 200 000 saksalaissotilasta. Täytyy toimia harkiten, ettei Suomi joutuisi Neuvostoliiton ja Saksan taistelutantereeksi. Saksalaisten kanssa oli sovittu käytännön järjestelyistä, miten entinen aseveli vetää joukkonsa pois Suomesta. Mutta Neuvostoliitto painosti Suomea toimimaan aktiivisemmin saksalaisia vastaan. Neuvostoliitto vihjaili, että he tulevat hyvin mielellään auttamaan suomalaisia asiassa. Sotilaspoliittisesti tilanne oli vaikea. Suomi oli jo kotiuttamassa kenttäarmeijaansa. Lisäksi oli hyvin epäselvää, oliko sotilaalla halua taistella entistä aseveliä vastaan. Jotakin piti kuitenkin tehdä, sillä viimeinen asia, mitä haluttiin, oli, että puna-armeija marssii maahan suomalaisten avuksi. Hieman yllättäen saksalaiset tekivät erikoisen peliliikkeen. Vahva laivasto-osasto purjehti Tallinnasta Suursaareen ja vaati suomalaisia luovuttamaan saaren heille eikä venäläisille. Suomalaiset kieltäytyivät ja saarten omistuksesta käytiin kiivas taistelu entisten aseveljen kesken. Suomen rauhantunnistelut olivat vuotaneet saksalaisten tietoon jo 1943 ja olivat hyvissä ajoin pohtineet, miten toimivat, jos Suomi irrottautuu sodasta. Lapin armeijan oli tarkoitus vetäytyä pohjoiseen ja varmistaa Petsamon kaivosalue. Meririntamalla oli tarkoitus miehistää Ahvenanmaa ja Suursaari, jotta pystyisivät pitämään punalaivaston poissa Itämereltä. Ahvenanmaan haltuunotto olisi vaatinut liikaa resursseja, mutta amiraali Dönitz vaati vähintään Suursaaren valtausta, sillä punalaivasto oli suljettava ulos Itämereltä hinnalla millä hyvänsä. Saksalaiset olivat valmistelleet saaren haltuunottoa kuukausikaupalla, mutta kommodori Karl Konrad Meck joutui silti improvisoimaan kasaan hyvin sekalaisen joukon. Siihen kuului yli 2000 miestä ja sekalaista raskaista aseistusta eri joukko-osastoista. Valtausta oli suoraan tukemassa 40 erilaista kuljetus- ja tykistöalusta. Saksalaiset tunsivat Suursaaren hyvin. He olivat asioineet saarella usein, ja upseerille oli ihan kädestä pitäen esitelty puolustusasemia. Saksan tiedustelupalvelulla oli varma tieto, että saaren komentaja ei taistelisi saksalaisia vastaan, ja myöskään rivisotilaiden käytös ei vaikuttanut erityisen sotilaalliselta, eli tuskin pärjäisivät päättäväiselle maihinnousuosastolle. Jälkiviisana voi sanoa, että tiedustelun ennakkoarvio oli harvinaisen väärä. Everstiluutnantti Miettinen oli taistelujen karaisema upseeri, ja suomalaisten Mosurin taistelutahtoa ei kannata väheksyä, vaikka ulkoisu ei vastaa germaanien näkemystä ihannesotilaasta. Suomalaiset olivat valloittaneet Suursaaren venäläisiltä talvella 1942, ja saaressa oli kohtuullisen vahvat asemat. Rannikkotykistön asemat oli linnoitettu, ja kilometrittäin piikkilankaa oli vedetty oletettuihin rantautumispaikkoihin. Everstiluutnantti Martti Miettisen komennossa oli noin 1500 miestä. Varsinaista taistelukokemusta oli vähänlaisesti,
mutta miehet tunsivat saaren läpikotaisin. Raskas aseistus oli suomalaisten tapaan sekava kokoelma erilaisia aseita. Kalustoa ja etenkin ammuksia oli jo siirretty mantereelle, etteivät ne jää venäläisten haltuun. Suomalaiset olivat saaneet viestejä, että saksalaiset miinottivat Kotkan meriväyliä, joten valmiutta oli hieman korotettu. Saksalaisten kanssa oli sovittu, että tulevat 14. päivän illalla noutamaan saaressa olevan radiojoukkueen ja yhteysupseerin. Saksalaiset antoivat odottaa itseään, mutta illan pimetessä Suurkylän edustalle ilmaantui epäilyttävän suuri laivasto-osasto. Suomalaiset kielsivät saksalaisia saapumasta lähemmäksi, vain raivaaja R259 sai ajaa laituriin. Komentajakapteeni Kieffer nousi maihin ja tapasi laiturilla odottaneen Miettisen. Kieffer taivutteli Miettistä luovuttamaan saaren suosiolla, muussa tapauksessa saksalaiset ottaisivat saaren väkivalloin. Miettinen kieltäytyi, mutta vastaili ympäripyöreästi, koska mietti miten saa suoritettua taisteluhälytyksen. Upseerien neuvotellessa saksalaisia nousi pienissä ryhmissä rantaan, toisaalta myös suomalaiset vahvistivat asemiaan. Tilanne oli suorastaan aavemainen. Upseerit keskustelivat kasuaalisti saaren omistuksesta, sotilaat katselivat toisiaan epäilevästi, mutta kellään ei ollut halua ampua ensimmäistä laukausta. Saksalaisilla oli miesylivoima ja runsaasti tykistöaluksia, mutta maihin nousu ei ole koskaan helppo operaatio. Suomalaisilla oli kotikenttäetu ja hyvät tuliasemat, mutta ammuksista oli pulaa. Kiefferin ja Miettisen neuvottelu kiersi kehää, joten Kieffer palasi keskiyön jälkeen alukselle raportoimaan radiolle kommodori Mekkelle umpikujasta. Miettinen kieruhti komentopaikkaansa valmistelemaan puolustusta. Mekke määräsi maihinnousualukset ajamaan rantaan nähdäkseen, miten suomalaiset reagoivat. Jostakin kuului ensin laukaus, sitten toinen ja kohta käsiaseet lauloivat kaikkialla. Saksalaisten pääkohde oli Suurkylän satama. Maihinnousulautat ajoivat aallonmurtejalle ja rantahietikolle. Aluksista purkautuvat joukot aloittivat laajentamaan sillanpääasemaansa ja suomalaiset vetäytyvät viivyttäen parempiin asemiin. Saksalaisten laivatykistö moukaroi pimeässä Suurkylän ympäristöä. Rannikkopatterien ja alusten välille syntyi kiivaita kaksintaisteluja. Ensimmäisten tuntien aikana saksalaiset menettivät useita raivaajia ja maihinnousulauttoja ja niiden mukana paljon kalustoa. Saksalaiset laajensivat sillanpääasemaansa, mutta tiesuuntainen päähyökkäys tyrehtyi hyvin ajoitettuun granaatinheitin keskitykseen. Pohjoiskorkealla muutama rannikkotykkipatteri jäi mottiin, mutta suomalaiset puolustivat sitkeästi asemiaan ja jatkoivat piiritettynäkin tykkitulta saksalaisten aluksia vastaan. Suomalaiset olivat välttäneet ampumasta suoraan aallonmurtejalle, koska siellä oli myös omia aluksia. Mutta kun saksalaiset toivat lisää miehiä maihin, niin sinne ammuttiin tuli-isku, joka tuhosi useamman maihinnousulautan kalustoineen. Myös suomalainen moottoritorpedovenelaivue saapui alueelle. Veneet tekivät 2 hyökkäyssyöksyä saksalaisia vastaan. Se on vähän epävarmaa, osuvatko torpedot maaliinsa, mutta moottoritorpedoveneet kuitenkin muodostuvat uhan, jota vastaan saksalaisten oli keskitettävä voimia. Saksalaisilla oli vaikeuksia saada riittävästi miehiä maihin. Aamukin alkoi jo sarastaa, joten rannikkotykkien tuli tehostui merkittävästi. Saksalaiset alkoivat vetämään laivojaan Tallinnan suojaan. Saattue joutui matkalla Punailmavoimien maaliksi ja menettivät muutaman aluksen. Suomen radiotiedustelu oli selvillä Punailmavoimien toiminnasta, joten suomalaiskoneet eivät lentäneet alueelle, etteivät vahingossa provosoisi ilmataistelua neuvostokoneita vastaan.
Yön taisteluissa saksalaiset olivat saavuttaneet noin 4 kilometrin levyisen sillanpääaseman, mutta ilman laivojen tulitukea olivat pahassa pinteessä. Suomalaiset olivat puolustaneet asemia sitkeästi, nyt oli vasta hyökkäyksen aika. Reservejä oli keskitetty jo valmiiksi valikoituihin kohtiin, ja päivän valjettua hyökkäsivät Suurkylän kahta puolta merta kohti. Punailmavoimat rynnäköivät kahdesti saksalaisten sillanpää-asemaa vastaan. Pommitusten ajaksi suomalaiset keskeyttivät hyökkäystoiminnan. Sotilaat pelkäsivät, että neuvostolentijät saattavat tulittaa sekä saksalaisia että suomalaisia ihan vanhasta tottumuksesta. Puolelta päivin saksalaisten sillanpääasema oli pilkottu 3 osaan. Suomalaiset valmistautuvat valtaamaan saksalaisten pesäkkeet yksi kerrallaan. Viimeistä rynnäkköä ei kuitenkaan tarvinnut tehdä. Kommodori Mekke ilmoitti joukkueensa antautuvan ehdoitta. Iltapäivän aikana viimeisetkin aseet vaikinevat ja saari oli tukevasti suomalaisten hallussa. "150 saksalaista kuoli ja yli 1000 jäi sotavangiksi. Vangiksi jääneet luovutettiin aselevon ehtojen mukaisesti Neuvostoliiton haltuun. Saksa menetti taistelussa kohtuullisen määrän keskiraskaita tykistö- ja kuljetusaluksia. Suomalaiset saivat sotasaaliksi runsaasti aseita ja yhden hienon maihinnousulautan. Suomalaisten tappiot olivat 110 miestä, joista 36 kaatuneina. Saksalaiset yrittivät saaren valtausta ihan tosissaan, mutta eivät silti halunneet riskeerata raskaampia aluksiaan Suursaaren vuoksi. Saksalaisilla oli lähistöllä valmiudessa 2 kertaluokkaa järeämpää laivasto-osastoa, mutta niitä ei lopulta taisteluun lähetetty. Yksinään Bristol ja Prince Eugen oli tuplasti raskaampi kuin suomalaisten panssarilaivat yhteensä. Niiden tukemana maihinnousu olisi voinut vaikka onnistuakin. Maihinnousuyritys muutti merkittävästi suomalaisten asennoitumista saksalaisiin. Lehdistö uutisoi näyttävästi saksalaisten epäreilusta hyökkäyksestä, mutta jättivät toki mainitsematta, että suomalaiset olivat itse aikaisemmin pettäneet aseveljensä tekemällä erillisrauhan Neuvostoliiton kanssa. Maihinnousun torjuminen oli poliittisesti suomalaisille lottovoitto. Suomalaisten valtuuskunta oli taistelun raivotessa Moskovassa neuvottelemassa rauhan ehdoista. Heille tihkui vain epämääräisiä väliaikatietoja tapahtumista. Voittoisa puolustustaistelu antoi rauhanneuvotteluihin selkänojaa. Se osoitti kaikille, että suomalaiset ovat valmiita taistelemaan ketä tahansa vastaan päästäkseen eroon sodasta. Taistelun jälkeen suomalaiset jatkavat valmisteluja saaren luovuttamiseksi Neuvostoliitolle, kuten aselevon ehdot edellyttivät. Syyskuun 23. päivä saapuivat ensimmäiset venäläiset paikalle saareen. Viimeiset suomalaiset poistuvat Suursaaresta lokakuun alkupäivinä.